tänään mä esittelen mun marsut. Eli tässä on Pätkis. Ja Pätkis on 2 vuotta. Se täytti juuri ennen joulua 2 vuotta. Ja Pätkis on sileäkarvainen. Muuta mä en siitä tiedä, että ei ole paperimarsu. Ja Pätkis tuli mulle toisena marsuna. Ja mä ostin sen sellaiselta naiselta toisen marsun kanssa. Ja se toinen marsu, niin se kuoli. Niin sitten toi toinen marsu Iines, niin Iines on sen kaverina sitten. Ja Pätkis on tässä ja Pätkis on syntynyt joulukuussa. Ja Pätkis on tämmöinen ihana yksilö. Tai no, tässä on Iines. Ja Iines on pitkäkarvainen, eli tääkään ei ole paperimarsu. Ja Iines tuli, niin kuin mä sanoin, niin Pätkiksen kaveriksi. Ja Iines on 2,5 vuotta, täyttää kesäkuussa 3. Ja Iineksellä on tämmönen ihana tupsu tässä. Ja Iines ei nyt pysy paikoillaan, muuta pysy paikoillaan. Niin kuin Iines näyttää tältä. Ja Iines on aivan ihana. Ja rimpuilee, jos pitää näin, eli pitää näin. Sitten tässä on Iineksen ja Pätkiksen häkki. Ja mulla oli ennen semmonen tosi iso aitaus, mutta mä jouduin ottaa sen pois. Niin nyt tää on päivisin aina auki ja ne saa hyppiä tuolta pois ja tulla mun tai juoksenella mun huoneessa vapaana silleen, että ovi on kiinni. Ja tässä on niinku heinäpallo, jonka mä täytän aamun illoin. Ja sitten on ruokakuppi, vesipullo ja tällainen pajusilta, mihin pääsee alle. Ja sitten on tollanen mökki, mihin ne tykkää hyppiä tonne katolle ja sitten tykkää nukkua siellä. Ja tää häkki on jotain 120 leveä. Niin seuraavaksi mä näytän tavarat, mitä tavaroita mulla on marsuille. Tässä nurkassa mulla on marsujen tavarat ja kuivamuona mulla on tuolla keittiössä erikseen. Niin tässä on heinä. Oskuheinää mä en suosittele kellekään, mutta mä joudun nostaa nyt varaheinäksi oskua. Ja mä ostan yleensä Faunattaresta heinät, koska se on paljon parempaa ja sieltä saa halvemmalla ja isomman säkin. Ja no, mut suosittelen ottaa Faunattaresta heinät. Sitten tässä on tämmönen kori. Niin tässä on 2 kynsisakset. Sitten täällä on 3 C-vitamiinipurkkia, erilaisia C-vitamiineja, tai nämä on samoja. Sitten on Iineksen turkille tällainen harja ja tällainen harja, ja sitten on C-vitamiinille tällainen lusikka, ja sitten on tällainen tyynykynsien leikkuuseen, koska ne tykkää olla siinä. Ja sitten on tällainen boksi, missä on herkkuja, ja ne saa täältä aina herkkuja sitten, kun ne on tehnyt hyvin, tai sitten kun mä olen niin kuin hellällä tuulella. Ja sitten on herkkutikkuja, mutta ne ei niitä syö, niin niitä ei ole enää.